On BBT:llä tuppi voima taidokkuus. Länsirannikolta länsituulen lailla, kutis markkinoilla matkas maineeseen. BBT ja on nyt pelkoja se vailla, ja kantti riittää joka matsin paineeseen. Heija BBT, heija BBT, tykkä maite, hyvä BBT. Irtoo kuin myös maalitykit valmiit on. Siinä vastustajan pettää kyllä pokka. Taas maaleista kun PPT käy taistohon. Joskus ehkä omaan maaliin pallon vieriin. Tieksää huono päivä kerran olla voi. Sisukkaasti silti jalkapallo kierii. Loppuun asti voiton laulut päässä soi. Heija PPT, heija PPT, nyt on maali tee, hyvä PPT. Heija PPT, heija PPT, uusi maali tee, hyvä PPT. Porin poika on niin rukihinen juttu, että ruista riittää myöskin ranteeseen. Oli vastustaja vieras taikka tuttu, tuo voiton tahto ketteryyttä lanteeseen. Pallo pyöreä on pitää aina muistaa, myöskin syöttöpelin maalin antaa voi. PPT:ltä kyllä nämä hommat luistaa, sen valmennus ja pojat yhteistuumin loi. Heija PPT!